Tervetuloa U-studioon. Tämä on Sihvosen pelikirjakoulu ja nyt minulla on taas hieman sellaista, voisinko sanoa, kiekkokontrolliasiaa. Ja kyseessä on tämmöinen tietty erityissyöttö, mitä on tietysti iät ja ajat nähnyt maailman jääkiekkoulussa, mutta tietenkin viime aikoina se on alkanut korostumaan ja se on, sitä näkyy ja sitä näkee SM-liigassa aika hyvin, mutta sitä soisi nähtävän myös paljon enemmän. Kyse on sellaista syötöstä, jonka olen ristinyt ristipistoksi. Se on ristipistosyöttö ja minulla on siitä tuossa hyvä mallikas esimerkki. Voisi sanoa, että ihan tässä niin kuin viime vuosina ensimmäisiä ristipiston käyttöönottajia, ikään kuin sen uudelleen käyttöönottajia, oli Venäjän maajoukkue, joka kiskaisi semmoisia syöttöjä ikään kuin toisesta laidasta toiseen laitaan kovia syöttöjä. Ja tämä ristipiston yksi sellainen taika on siinä, että kun niin sanotut puolinopeat hyökkäykset eivät enää johda yhtään mihinkään, niin tämä ristipisto on sitten sellainen puolinopean hyökkäämistavan korvaava syöttö. Ja tuossa kohta HPK:n konkaripakki Marko Tuulola näyttää aika oivallisesti sen, että mistä siinä on kysymys, kun pelataan se ristipisto. Ollaan nyt tässä hieman kyselemään lennonjohdolta, että olisiko meillä jo siellä HPK:n ja Tuulolan ristipistonäyte valmiina. Selvä. Ja mennään sitten taikasauvan kanssa hieman tutkimaan tätä tilannetta. Tässä on ihan nyt lähdetään, päästään liikkeelle aloituksesta asti. Ja mennään ensin tämä kohta mun käskystä vauhdikkaasti läpi ja mä vaan huikkaan, että missä kohtaa tulee se ristipisto ja sitten otetaan se koko homma uudestaan. Antaa näytteen mennä nyt. Tulee aloitusvoitto ja sitten tulee pakkisyöttö ja sen jälkeen tulee ristipisto nyt. Ja tämä on mielenkiintoinen tapa hyökätä. Kenttätasapainosti siellä tulee heti paine ja tilanne HPK:lle ja vielä Tuulola itse pääsee siellä ikään kuin omalta kaistaltaan, pakin kaistaltaan peliin kiinni. Nyt otetaan tämä näyte sitten vähän niin kuin pala palalta, niin pääsen vähän selittämään, että mistä siinä on kysymys. Annetaan mennä hidastettuna näyte eteenpäin. Tulee se aloitusvoitto ja voidaan pysäyttää oikeastaan tähän. Pysäytetään tähän ja nyt kerrataan nämä kategoriat, että jos HPK pelaisi tässä tilanteessa, pelitilanteessa nopeasti, niin puolustaja Porseland pelaisi suoraan tuosta tuonne ylöspäin. Levittämättä peliä, vaan suoraan syöttämällä ylöspäin tai jalalla, mutta hän ei tee sitä. Sitten toinen vaihtoehto olisi, että tämä pelattaisi niin sanotusti puolinopeasti, eli tulisi Porselandilla Tuulolalle pakkisyöttö, ja sen jälkeen Tuulola heti syöttäisi tänne laitaan tai sentterille, niin silloin voitaisiin puhua vielä puolinopeasta. Mutta nyt ei tule puolinopeata, eikä tule sitä nopeata, vaan annetaan mennä eteenpäin. Pysäytetään tähän. Nyt otan kiinni siihen, että tämmöinen sanotaan vanha tammislainen 60 minuutin paineen pelitapa, jossa perustettiin siihen puolinopean pakkisyöttöön ja siitä suoraan laitaan ylöspäin, niin se ei enää nykyään toimi, koska vastustajat, kuten tässä nähdään nyt, siellä on Lukon pelaaja hyvin tässä kaistalla ja voi olettaa, että myös pakki on siellä ja sentteri on kiinni. Niin jäljelle jää loistava vaihtoehto, annetaan mennä näytteen eteenpäin. Tulee tämä niin kutsuttu ristipisto. Pysäytetään tähän. Ristipiston yksi taika on siinä, että kun se syöttö menee tällä, onko se nyt sitten vertikaalisti vai mitä Gert Remmel puhuu tuota ikään kuin jalkapallon piirissä, niin sen syötön taika on muun muassa siinä, että kun se syöttö tulee täältä pitkänä tuonne, se syöttö ei vain etene, vaan se menee myös vinottain, niin se tarkoittaa sitä, että tässä nämä kaksi, siellä pikkusen pipoa näkyy hyökkäjältä ja toisella tässä näin kaksi, niin he eivät jää ikään kuin tänne kauas, vaan tämän syötön aikana nämä kaksi kaveria ehtii luistelemaan tuohon sentteri ja tänne laitahyökkäjä. Annetaan mennä eteenpäin. Pysäytetään tähän. Nyt nähdään siinä, että tulee oikealla hetkellä, kun on pelattu se ristipisto sinne, ja sitten tulee päätykiekko, niin nämä kaksi karvaajaa pääsee ikään kuin samalta viivalta tämän pakin kanssa paineistamaan. Jos pelattaisi suoraan pysty laitaan tai pakkipakkia laita, niin se jättää aina joitakuita omia hyökkääjiä pois siitä hyökkäyksestä. Ja nyt sitten vaan voidaan tässä niin kuin nautiskella tämän ristipiston jäljiltä, että antaa se näyte menee eteenpäin, mitä siinä tapahtuu.
päästään antamaan paine, nostamaan mailla ja syntyy maalipaikka. Ja edelleen siellä nähdään, että on kenttätasapaino kunnossa. Tuulola itse, ristipiston isän tässä hyökkäyksessä, on siellä vasemmalla ikään kuin jo hyvin tiiviisti. Eli fakta on, että peli kehittyy, se menee eteenpäin, se on valmentajien tehtävä edistää sitä. Kiekkokontrollin jääkiekossa täytyy koko ajan miettiä näitä syöttösuuntia. Ja tämä ristipisto on, niin kuin tuossa äsken selitin, sen taika on niissä tietyissä seikoissa, että viisikko pysyy kasana, siinä on ensin lyhyitä syöttöjä. Tällainen poikittainen pitkä syöttö saa olla vähän pidempi, mutta silläkään ei voiteta eteenpäin liikaa matkaa. Tällainen pelikirja-asia tällä kertaa, ristipisto.